Mutta ennen kuin päästään sinne asti, katsotaan ketkä tänään kilpailevat taiston Suomen mestaruudesta. Hyvä taistoyleisö, tässä tulevat päivän tähtijoukkueet. Hyvä taistoyleisö, kutsutaan Raikujen aplodien saattelemana lavalle Pyhäselän koulu Hammaslahdelta! Mertalan yhtenäiskoulu Savonlinnasta! Puolalan koulu Turusta! Haapajärven yläaste Haapajärveltä! Pääskytien koulu Porvoosta! Ähtärin yhteiskoulu Ähtärissä! Variskan koulu Vaasasta! Tupoksen yhtenäiskoulu Tupoksesta! Juvanpuiston koulu Espoosta! Valtarin koulu Iistä! Raunistulan koulu Turusta! Sekä Vehkalahden koulu Haminasta! Ja kutsutaan samoilla aplodeilla sisään vielä Tsempparien koulusta Noora-Lotta Nesima, Tuuli Petäjäsireen, Esa-Pekka Mattila sekä taistopäällikkö Markku Pulli. No niin, otetaanpas täältä meidän tsemppareilta oikein paljon. Hienoa, että olette päässeet tulemaan. Otetaan täältä, pannaan mikki kiertämään. Miksi haluatte olla mukana ja mitä odotatte päivän kisalta? Me olemme täällä tänään, tai ainakin minä olen, ja luulen, että kaikki muutkin ovat tsemppaamassa kaikki älyttömän hyviin tuloksiin. Mä olen täällä tänään haastamassa EP:n tohon narukiipeilyyn. Ei vaan. Ja toi ryömimisestekohta houkuttelee mua myös hyvin paljon. Ja tietenkin mä haluan nähdä äärimmäisen paljon kovia suorituksia ja potentiaalisia huippu-urheilijoita yleisöstä ja esiintyjistä. Niitä varmasti on luvassa. Otetaan sitten vielä meidän taistopäälliköltä Markku Pullilta viimeiset sanat. Mä näytän teille, että jos te lopetatte liikkumisen, niin teistä tulee tällainen. Älkää tehkö sikä, liikkukaa! Näin, tällainen tähtijoukko siis ottaa tänään mittaa toisistaan, mutta päästetään kilpailijat ja sekä tsempparit vielä hetkeksi vetelemään viimeisiä venytyksiä ennen H-hetken alkua. Joten voitte levittäytyä sinne lähtöalueelle. Pannapas kättä yhteen vielä.